olisi reilumpaa turvapaikkaa puhuttelua. Mielipiteeni Etelä-Suomen Sanomissa. Hakijan äidinkielen käyttäminen lisää luottamusta myös kielteisen päätöksen tullessa. Hyvän järjestelmän ja maahanmuuttopolitiikan tulee olla sopusoinnussa ihmisoikeuksien kanssa. Kuiva ja kova politiikka ei palvele Suomeakaan, koska se on pohjautunut viime kädessä välinpitämättömyyteen. Maahanmuuttoviraston puhuttelumenetelmän toimivuuden ja asianmukaisuuden ei pidä perustua ennakkoluuloihin ja tulkintoihin. Maahanmuuttoviraston toimintakulttuuri on muutoksen tarpeessa. On aika luopua vanhasta käytännöstä ja johtamiskulttuurista, jolla ei ole tulevaisuutta. Turvapaikanhakijoiden puhuttelusta pitäisi suoriutua mallikkaasti, jotta kielteisten päätösten saaneiden ja laittomasti oleskelevien määrä ei nousisi Suomessa. Viranomaisten suorituskyky, taito, asenne ja motivaatio vaikuttavat työn lopputulokseen. Maan laki, työsäännöt ja ihmisoikeusperiaatteet eivät anna oikeutta leikkiä ihmisten kohtalolla ja tulevaisuudella. Suomessa on turvapaikkahakijoita, jotka ovat eläneet vuosia vailla oleskelulupaa ja heidät on jätetty monille riskeille altiiksi. Turvapaikanhakijoiden puhuttelu on Suomessa suoritettu yleensä tulkin välityksellä joko läsnä olleen tai etätulkkauksena. Turvapaikanhakijat eivät ole saaneet mahdollisuutta käydä läpi turvapaikkaprosessia omalla äidinkielellään. Äidinkielen merkitys näissä asioissa on kiistaton, ja tulkin kautta viestien kulkeminen ei syystä tai toisesta vastaa tätä. On selvää, ettei ihminen turvapaikkaa puhuttelussa tai vastaavissa tilanteissa pysty tuomaan asioitaan tulkin välityksellä esille haluamallaan tavalla. Turvapaikanhakijan keskittymiskyky herpaantuu kokemattomien puhuttelijoiden ja tulkkien ja myös muiden läsnäolijoiden vuoksi. Myös etätulkkauksen ongelmat tuovat omia riskejään. Lisäksi turvapaikanhakijat eivät voi hallita puhuttelutilannetta esimerkiksi kulttuuriin, asuinmaan ja puuttuvan tulkkien käyttökokemukseen vuoksi. Turvapaikkapuhuttelu on ratkaiseva tekijä ja siihen on suhtauduttava vakavasti. On parasta tarttua asian ytimeen ja hälventää turvapaikkaprosessiin epäselvyyttä. Puhutteluun suorittaminen hakijan omalla äidinkielellä mullistaa turvapaikkaprosessia ja vähentää kritiikkiä ja valittamista maahanmuuttoviranomaisten päätöksistä. Turvapaikanhakijan haastatteleminen tämän omalla äidinkielellä selventää kaikkien osapuolien toimintaa ja antaa turvapaikanhakijalle oikeudenmukaisemman asemaan. Näin toimien päätökset ovat loogisempia ja johdonmukaisempia, menetelmää on aidompi ja tehokkaampi ja yhteiskuntaa säästää aikaa ja rahaa. Ensimmäinen askel kohti laadukkaampaa ja oikeudenmukaisempaa turvapaikkapuhuttelua on osaavien ihmisten työllistäminen. On aiheellista uudistaa puhuttelumenetelmää ja päästä eroon vanhasta, jossa on monenlaisia aukoja. Ehdottomaani menetelmää palvelee kaikkia puolia ja tuottaa luotettavan ja positiiviseen suhteen
viranomaisten ja turvapaikkahakijoiden välille. Kaiken lisäksi se vaikuttaa sekä myönteisten että kielteisten päätösten saaneiden asenteeseen ja käyttäytymiseen. On nähty aiemminkin, että turvapaikanhakijoiden lisääntyminen voi tuottaa lisähaasteita koko yhteiskunnalle. On huomattu, että miten kokemattomat puhuttelijat ja tulkit sekä avustajat ovat tuoneet omalta osaltaan lisää painetta ja sotkeneet asioiden käsittelyä. Eri osapuolten ammattitaidottomuuden vuoksi turvapaikkahakemusten käsittelyt ovat johtaneet monenlaisiin vaikeuksiin. Turvapaikanhakijan ensimmäinen puhuttelu ja sitä koskeva päätös vaikuttavat hakijoiden tuleviin vuosiin ja muuttavat heidän elämäänsä suuntaa valtavasti. Täten huonosti toteutetut puhuttelut, tulkkaukset ja lopulta virheelliset päätökset voivat tuottaa kertautuvia haasteita ja vaikeuksia, joista ei pääse eroon helposti. Kielteiset päätökset on perusteltava ja niiden tulee kestä oikeuskäyntiä. Maahanmuuttoviranomaisilla on velvollisuus perustella päätöksiään selvin sanoin ja selkein tavoin. Tärkeiden ja oikeiden asioiden piilottaminen lakipykälien taakse ei tuota hyvää tulosta.